No niin, moi. Ja tää on 20 spessu. Mulla on melkein 30 tilaajaa. Mut 20 spessu. Oi, taas pelataan Minecraft. Eiku ootas. Nyt. Tätä. Tähänkin tarvitaan levy. Fall Guys. No, pelataan Minecrafti. No niin. Nyt. No niin, nyt. Maailman Officen tilassa. No voi nyt. Otetaan tästä uusi maailma. Uusi maailma. Normaali. Mä oon aika huono niin, että tää on helppoa. Kova. Tämä hardcore. Ei oteta. Kai mä pärjään ilman mitään aloitusjuttuja. No niin, nyt pitää vaan venäillä Tää oli ihan hyvä paikka. Varmaan eka kertaa pelaa ilman sitä aloitusjuttua. Mä uskon, että on eka kerta. Mä laitoin ne tärkeimmät täältä pois päältä. Noniin, mutta joo. Nyt pitää tehdä vähän asetukset. Näitä koordinaatit. Nyt on hyvä. Mihin mun pitää mennä? Eiks mun paikka ollut just vähän lähempänä kuin niinku näin kaukana? Nyt mennään oikeeseen suuntaan. Joo, tänne päin. Please tähän. Ei mennä. Pitää mennä vielä eteenpäin. Voi nyt. Okei. Voi nyt. Joutuu tonne. Nyt ei tarvita veneitä, oli lyhyt matka. Hei täällä. Tämä on mun paikka. Elikkä tehdään vaiks... Olisiko vaiks tähän hyvä talo? Kalat. Kalat. Nyt pitää tehdä kalat. Kirves on parempi. Vai onko? On. Sitten pitää tehdä... Hei lammas! Tää on nyt hätätilanne. Nyt pitää mennä. Ei hitsi.
Sitten siellä on noin merijumpeja, tai mitä noi on. No niin, 2 millaa. Nyt mä koitan saada ne muutkin millat. Nyt niinku. Talo on aina tärkein tehdä ekana. Mä en halua mitään hakkeri tähän mun maailmaan. Ja jos te ette ole tilannut mun kanavaa, niin teillä ehkä voi tapahtua jotain ihan vähän pahaa lähiaikoina. Mutta ei mitään ihan kaaosta. 6 minuuttia on mennyt. No niin, nyt tapahtuu se kaikista tärkein asia. Sitten kun mä oon siis tehnyt nää puut tossa. No nyt niin tärkein asia, mitä koko maailmassa voi niin olla. Ja se tapahtuu nyt. Tää oli niin hyvä. Tää oli niin tärkeetä. Noniin. Se on mun kämppä. Eikö se nyt ole hyvä? Tässä ekas videoissa mä tuun varmaan rakentamaan pelkästään tätä mun kämppää. Vai mä ehdin enää. Pitää tehdä jotain muutakin. Kunhan pelata tämä maailman, tai ei mitään maailman parain peli, mutta ihan ok peliä. Tää on varmaan laiskielletty sanoa Minecrafti ihan ok peliksi. Joo, mä tiedän, se oli aika niinku asia, mitä ei saa sanoa ikinä Minecraftista, vaikka on ihan pakko. Tuolla olisi lammas, mutta en mä tarvi sitä enää. Siitä tulee monta puuta. Noniin, eikö se nyt oo ihan hieno? Ei tää mikään huonokaan. Kai tää nyt ihan ok. Ensimmäinen talo, mitä mä oon tehnyt mun elämän aikana. Tähän tarvii aika paljon materiaalia. Et halua niinku, pitää treenata aika paljon, että pääsee yhtä hyväksi pelaajaksi kuin mä Fortis tai jossain peleissä. Koska mähän on tosi hyvä pelaamaan näitä pelejä. Nää on ihan niinku helppo asia mulle. Tosta 4 tommosta. Mä otin vähän liikaa ehkä. Mä otin ihan sama.
taas puuta. Mä en tiedä jaksoiksi te katsoa tätä ekaa. Oho, aika kauan pelattu jo tänään. Vasta 10 minuuttia sitten, kato. Nyt lisää puita. Nyt on puita. Kiva, näistä olen 40. Tosissaan meni just siihen. Vaan ihan vähän tikkaita. Joo, ihan vähän vaan. No niin. Eiks nää nyt varmaan riitä? Ainakin hetkeksi aikaa. Ei hitsi, tää tulee yöpiaja. Oho, mä jätin ove auki. Kaitan nyt vielä yhden puun. Et oo tosissas. Et nyt voi loppua. Kirves. Älä tee sitä, kirves. Et tee. Hyvä. Et tehnyt. Ei itse, seuraava. Ei vielä, ei vielä, kato. Nyt, ei vielä. Onneksi. Et oo tosissaan, se jäi tonne. Nyt äkkiä rakentamaan kämppää tätä. Kämppää. Pääsusi. Nyt nukutaan nopeasti. Kuva ei kadonnut mitään kamaa. Kana ainakin on ihan tyytyväisen näköinen, niin mitä ei tainnut tapahtua. No niin, nyt olisikohan. Joo, ei ollut ihan hyvä idea. No niin, nyt mä keksin hyvän tavan. Voi hitto. Ei ollut hyvä idea. Varsinkaan sit kun mä kuolen tähän. Tämä oli huono idea.
No voi nyt. Voi. Nyt on pahan näköistä. Ai! Noniin. Rip. Minä. Joo, me ei tulla muuten tekemään enää mitään tuolla alhaalla. Se on selvä. Pelottaa. Ai, niinku, se oli pelottava. Hei! No niin, nyt. Vähän paremmin. Ei hitsi. Tää ei oo todellista. Nyt jos joku zombi hyökkää mun kimppuun takaa. Tehdään tämmönen hätä. Jos pitää mennä jotain tärkeää tekemään nopeasti, niin sit tossa on tommonen hätäasia. Mikäs on parhain? No niin, nyt. Joo, ei me saatu kuin vaan 4. No mut kai se riittää. Tämmösen ihan pienen. No voi nyt. Eiku ei mennyt. Sitten. Tää kämppä alkaa näyttää jo ihan hienolta. Ei tää nyt mikään surkea ainakaan. Sitten. Eiks tää nyt laskea yöksi? Ai, ei tää muuten oo yö. Hei. Kuka tyyppi koittaa päästä mun kämpästä sisään? Sinä siellä. Häivy mun kämpästä. Ai. Kiva, se kuoli. Jee. Se kuoli. Sitä ei pitäis kyllä ikin juhlia. Hehe. Nyt oli pakko. Niinku ihan pakko siis. Niin. Sitten sisälle tehdään tosta pari puuta. Mennään yläkertaan. Rakennetaan katto. Ja tää onkin se aika valmis. No niin. Ja siinä se on. Alkaa näyttää jo ihan niinku ok kämpältä. Vai? Onko mä oikeesti?
niinku semmoisen hyvältä kämpältä. Ei oo enää edes nälkäkään paljon. Oho, tästä tulee aika iso kerrostalo. Ei tässä oo kuin 3 kerrosta. Ei siis oo paljon. Nyt mä ehdin hakata nää ennen yötä, toivottavasti. Joo, en pystynyt. Ei kun pystyn vielä. On mahdollista. Jos mä vaan pyydestäisin pari lammasta, söisin ne ja eikö se olisi ihan hyvä idea? Syödä pari lammasta. Mun oma grillaama. Mulla ei kyllä ole varaa sellaiseen. No niin, nyt vihdoinkin mulla on jo tämmönen. No niin, äkkiä tänne. Mulla on tämmönen vihdoinkin tämmönen. Kämppä. Tää nyt varmaan riittää tää 60 tämmöstä. No niin. Kommentoikaa, jos tää on hieno talo. Kommentoikaa ihan mitä vaan. Paitsi tää on huono video. Sitä te ette saa kommentoida. Jos kommentoitte, niin sitten. Ja mä en edes voi kertoa.